Terve kaikille. Täällä sitä taas olla Salamajärven kansallispuistossa. Ai että. Se on niinku koti, että tulisiko tänne pääse. Tarkoitus on tota niin 4 vuorokautta täällä vaeltaa ja kiertää tuo hirvaan kierros tuosta. 58 kilometriä ja aika monta reissua on tänne Salamajärven kansallispuiston tehnyt, mutta koskaan en ole sitä hirvaan kierrosta kiertänyt ja muutenkaan siellä takamailla kulkenut, niin mahtava päästä tällä kertaa sinnekin vaeltamaan sitten ja liikkumaan. Mä oon tässä 1,5–2 kilometriä nyt kävellyt ja tuota, niin meni aika myöhälle tuo lähtö tuolta Koirasalmesta lähiin ja meni 5:30 jälkeen sieltä se. 5:30 jälkeen vasta pääsin lähteä sieltä liikkeelle. Aika myöhälle meni. Alun perin oli tarkoitus tänään kävellä tuonne Sysilamme autiotuvalle asti 10 kilometriä, mutta vähän pelkää, että tulee pimiä ennen sitä. Mutta katsotaan, miten tota, niin matka tässä etenee ja miten siellä alkaa ilta hämärtyä. Verkkaisesti etenee tämä matka, kun on niin mukava ilma ja hiljasta rauhallista, niin pysähdellä koko ajan kuvaamaan tämän ja kuuntelemaan tämän hiljaisuutta. Se on jännäkö ollut tuota, niin, tuolta, kun tulee tuolta arkielämästä tänne ja tällä on hiljasta, niin pysähtyy tuohon kuuntelemaan, niin aivan humisee tuolla. Humisee tuolla pään sisällä, kun tuota, niin, kaikki arjen melut, liikenteen melut ja muut. Kyllä se tässä varmaan huomenna yli huomenna vähän jo rauhoittuu toivottavasti. No joo, tässä on tämä Tavilammen tulipaikka. Ihan tässä Heikinjärven nevan laajalla. Pikkumatkaa on tuohon lintutornille vielä tästä. mutta kyllä mä pistän tossua toiseen eteen, kello tulee 7:30. On se vain hienon näköinen tämä neva. Siinä on vanhat tervapirtin jäänteet. Pari hirttä vielä näkyy siinä. Sieltä tuota, niin, varvikon alta ja sammaleen alta. Aurinko on tältä päivää laskenut ja kohta tulee pimiä. Täytyy päivän valmiiksi ottaa lamppu lähelle, koska matkaa on vielä. Vähän olisi nälkäkin, mutta en jaksa tuolta rinkasta kaivaa energiaa. Tuli liian syvälle laitettua ne systeemit. Huomentaa. Se Sysilamme autiotuvassa oli yö. Vähitellen pitäisi jaksaa nousee ylös. Kello on varmaan 9 ainakin. 10 korvilla pistin pääntyynyt. Tässä oli yksi toinen tuota, niin, polkujuoksija oli. Rinkan kanssa polkujuoksussa tämä hirvaan kierroksi. Lähti äsken tuosta jatkaa matkaa ja se oli tässä nukkumassa, kun mä tulin iltayöstä, niin ei sitten viihtynyt kuvailla enää. Ja vähän paistelin makkaraa tuossa nuotiolla pihassa. Nyt pitäisi nousta ylös ja ruveta aamupalan laittoja. Sitten lähtee jossain vaiheessa rauhoksi kohti Valvattia. Hirveesti kehuttu sitä Valvatin autiosaunaa ja pääsee tänne itse testaamaan sen. Mä oon ehkä tuolta kun nousin ylös aamupalan laittaa.
söin tuossa jo aamupalaksi munakokkelia ja pekonia ja nyt sitten vielä puuro päälle, niin jakso vaeltaa tänne. Tuolla luontoon.fi-esittelyssähän tuo, siellä on tämä hirvan kierroksen esittelyssä sanotaan, että sysilampia valvatti, niin mun mielestä mä olin kattuvina 17 kilometriä, tuossa lukee 15,6 muistaakseni. Minusta aika paljon ennenkin on huomannut, että ero on noissa, mitä netissä lukee ja mitä on sitten täällä maastossa viitoissa. En tiedä paljonko on todellisesti. Kaikki se on kuitenkin käveltävä. Ei se haittaa. Tänään on tuulisempi päivä tuolla ja lämpöasteitakaan ei vissiin ilmatieteen laitoksen mukaan kuin tuommoinen alle 10 nyt aamusta ja päivälläkään en nouse kuin vissiin 14. Ei tarvi enää teepajalla vaeltaa, se on syksy tullut. Lehde putoo puista. Kahvit vielä juon tässä ja sitten on pakkailen kamppeita ja lähden rauhoksiin menemään kohti Valvattia. Täällä Salamajärven kansallispuistoalueella on ennen poltettu tervaa ja täällä on paljon näitä tervahautoja. Tässä on yksi aika iso tervahauta. On tämä kymmeniä metriä molempiin suuntiin halkasijalta. Joo, tästä Sysilammelta tänne Jyrkkäniemen ja Valvatin suuntaan, niin tää onkin ihan outoa seutua mulle tää puisto. Että vaikka on tosi monta reissua tänne Salamajärven kansallispuistoon tehnyt, niin ei oo tullut käytyä täällä suunnalla puistoa sitten ikinä. Että paljon on tuohon Sysilammelle asti tehnyt niitä retkiä ja sitten siitä hortullut takaisinpäin, mutta ei ole tosiaan tullut ennen käytöä ja on kyllä mahtava lähteä kiertämään tohonkin suuntaan. Nähdään sieltä seudulta kans tätä kansallispuistoa. Tämä on kyllä hieno paikka tää Salamajärven kansallispuisto. Tää on niin erämainen luonto täällä. Tää on kyllä komi. Paljon tämmösiä suolampia ja järviä täällä. Missä ei ole mitään rakennettu, muuta kuin tietenkin näitä tulipaikkoja. Retkeilyrakenteita, mutta ei ole niinku asutusta eikä mökkejä täällä. Tässä on nyt tämmösiä pienempiä tervahautoja, 4 kappaletta aika vierekkäin. Mä ensin katsoin, että pyyntikuoppia, mutta kyllä ne kartassa on mainittu ihan tervahaudoiksi.
lounaksi paistaa pari makkaraa tuosta. Kaikkein helpoa. Mulla oli kalastusvehkeetkin, oli niin kuin alakuun pakattuneet ja tarkoitus, että vähän kalastelisi tuossa. Mutta... Tai niin kuin kalastelisi täällä järvillä ja lammilla, mitä on tässä matkalla. Mutta tota, niin mä jätin sitten lopulta pois, niin en minä jaksanut niitä ottaa. Ei ole tullut oikein 10 vuoteen kalastettua. Mä vähän ajattelin, että nyt olisi mukava kyllä ottaa. Mutta... Ei ole lupia, niin mä, että olisin ne nyt saanut päiväksikin tai viikoksi ne luvat, mutta mä, että en minä viiti nyt ostaa tätä yhtä reissua varten mitään lupia. Katsotaan ensi kesällä sitten. Joo, ei se koko ajan niin hienon näköistä maisemaa ole. Että tässä on jo pitkä aikaa menty tämmöistä pusikkoa. Milloin on taimikkoa ja milloin mitäkin vesakkoa. On kyllä aivan mahtava paikka. Ai että. Niin rauhallista täällä Metsälammen rannalla, kun ei ole ketään täällä. Eikä ole mökkejä eikä muuta. Kyllä täällä kelepaa ihmisiä ollut. Minä ostin tänne vaellukselle 3 levyä suklaata matkaa. Ja tuota, niin sen ensimmäisen minä söin jo päivää ennen kuin mä edes lähti vaellukselle niin kotoon. Myöskin niin hirviä makia himoa, niin se meni samaan tien suuhun. Ei kyllä oikeastaan siltä jyrkkä niemestä. No pitkälahesta lähtien, niin tänne päin ei tässä matkalla kyllä paljon kuvattavaa ollut tuota Ahvenlammen laavuseutua lukuottamatta. Noin niinku maisemallisesti. Sitten toinen, niin tää on niin kivikkoista ja juurakkoista tää maasto täällä, että joutuu kattelee jalakoihin ja keskittyy siihen kävelemiseen siinä määrin, kävellessä ainakaan, niin ei kyllä paljon pysty kuvailla. Tai ainakaan tein mieli kuvailla. Tämähän on oikeinkin hyvän näköinen. Pikkasen haisee savu täällä.
Ai että, sauna on lämpiämässä ja ilta-aurinko paistaa tuolta. Näin on hyvä. Ollut kyllä mukava päivä tämä. Sysilammelta tänne valvattiin patikoja ja hienoja maisemia oli paljon tuossa välillä ja oli kyllä sitten rehellisyyden nimissä ihan tylsääkin pätkää kävellä. Että tämä kyllä kruunasi tämän ainakin tähän asti sen vaelluksen, tämä valvati autiotuvan miljöö täällä ja tuo valvati autiosauna. Sitä on paljon kehuttu, että huiput löylyt antaa ja ei ole kyllä turhaa kehuttu sitä, että on kyllä todella hyvät löylyt siinä. Mikäs se mukavempaa kuin raskaiden vaelluspäivien jälkeen, niin löylyn lämpöön mennä vähän rentoutuu ja pestä hiet pois ja sitten puhtaana raikkaana makuupussiin nukkumaan. Ei muuta kuin hyvää yötä. Kattellaan huomenna taas. Joo, huomenta. Tulin tähän tupaan tuota, niin tekee aamupalat. Toi makuupussin tänne kuivahtaa. Kyllä oli kylmä yö. Aivan tuota, niin mä pyöriskelin johonkin tuonne pikkutunneille asti. Kylmissä ja sitten laittoin tää untuva takin, kevyt untuva takin päälle vielä. No se jonkun aika auttoi, että sitten aamuyöstä kun meni pakkaselle, niin paleli vaan entistä enempi. Aivan jääs. Tuo makuupussi pitäisi kuitenkin niin mukavuuslämpötila olla jossain okaisen miinus 7, niin kun ei sillä tahottareita, mikä tuolla lähetään lähelle nollaa menemään, niin ei sillä tahottareita. Toki osittain johtuu varmaan siitäkin, että kun aika pian saunin lääke meni sitten nukkumaan, mutta kuitenkin kylmä oli. Nyt tässä vähän aamupalaa laittaa ja syö ja sitten tuota ruveta jatkaa matkaa ja katsotaan mitä tämä päivä tuo tullessa. No joo, rinkka on pakattu ja leiri purettu ja tuvan lattia lakastu. Tuo se palaveli hyvin eilen, voi että sillä oli makiat löylyt. Ei ole turhaa kehuttu sitä, joka kehunut tuota, että hyvät löylyt, ketä tuli vastaan tuossa. Tai sillä Sysilammen tuvalla oli se yksi nainen, niin sanoi, että hyvät löylyt on. Ja sitten no Instagramiin laittoi eilen pikku videon tosta, että kohta saunataan, niin sinnehän joku jo kommentoi, että tuolla saa hyvät löylyt, vaan miten se sanoi. Tämä ei ole kyllä höpöjä puhunut, että on huiput löylyt tullut. Valvatin metsänvartija tila perustettiin keisarillisella päätöksellä vuonna 1863. Metsänvartijoiden virkoja perustettiin 1800-luvun loppupuolella hillitsemään kruunumaiden huoletonta käyttöä, joka johtui erämaiden vanhoista nautintaoikeuksista. Vuonna 1899 tehdyssä katselmuksessa valvatin metsänvartijatila oli 55 neliön asuintalo, talli, navetta, sauna, riihi, vesimylly ja 3 niittylatoa. Kivistä, mutta hyväkuntoista peltoa oli 0,45 hehtaaria. Lisäksi käytössä oli polttoviljeltyjä soita eli kytömaita, sänkiniittyjä ja muutamia nevaniittyjä.
Metsänvartijan päätehtäviä olivat vartiopiirin valvominen, luvattoman asutuksen sekä metsähaaskauksen estäminen. Metsänvartijat vaihtuivat yleensä tiheään, mutta valvatissa Aleksanteri Karvonen hoiti virkaa 4 vuosikymmentä 1888-1927. Karvosen vuosipalkka oli aluksi 72 markkaa ja 329,6 litraa viljaa. Tällä oli elätettävä vaimo Reetta Johanna sekä 6 lasta. Leivässä pysyminen ei ollut helppoa, koska maa oli karu ja kivinen. Lehmiä oli 3 ja lampaita 4. Vuonna 1906 vuosipalkka nousi 325 markkaan ja vuonna 1909 työ muuttui päätoimiseksi. Karvosen seuraaja Nikolai Kujalan aikana aloitettiin läheisen Isovalvatin järven kuivaustyöt. Kuivaus paransi heinänsaantia. Heinätyöt toivat kesäisin vartijatuvallekin kuhinaan, kun niittoväke majoittui tilalle. Valvatin nykyinen päärakennus rakennettiin 1930-luvulla. Tilan vartioimistoimet lakkautettiin 39.1966. No niin, sitä on päästy matkaan tuosta. Kävi erikoinen tuossa aamuyössä joskus. Se on ollut kuuehujakolla, kun mä katson kelloa varmaan. Ihan yhtäkkiä rupesi kuuluu semmonen ääni, niin kuin metallitynnyriä jossakin taolta. Niin kuin rummutetaan. Tai sittenkö näitä, mitä ne on, ne pataro, niin semmosia paukutetaan. Niin jostakin kuuluu sillä ei jonkun matkan päästä, mutta sillä että ihan hirviä kovasti kuitenkin kuuluu tuohon. Telttaa. Mä tään mikä ihme, että intiaania kun tulee vai joku perholainen kylähullu ruvennut paukuttaa. Sitä jatkoi varmaan puoli tuntia. Sitten se lakkasi jossakin kohtaa siinä. Se oli tosiaan niin semmonen, että se ei voi olla mikään eläimen ääni. Se oli niin semmonen, ensinnäkin se oli niin kovaa ja sitten semmonen, niin kuin rummutettaisi jotakin tuota. Lähinnä se kuulosti niin kuin metallitynnyriä olisi rummutettu, niin semmoiselta. Oli kyllä kerta kaikkiaan erikoinen. Yhdeksän pilkku 3 kilometriä matkaa tuohon Lehtosen järvelle. Mihin tarkoitus tänään on mennä. Ja yö siinä viettää, mutta nyt on tosi komia päivä, ihan aamusta iltaan täydeltä taivalta paistaa aurinkoja. Näin, ja katsoin tuossa Valvatissa sitten tuo loppuviikon säänkin, niin se alkaa yöllä satamaan ja huominen päivä koko päivä sattaa kaatamalla vettä ja sunnuntaihin asti. Niin mä sitten tajan tehdä suunnitelmiin muutoksi, että kun tänään oli niin kuin lyhin päivä 10 ja huomenna olisi se kaikkein pisin päivä ollut 17 kilometriä. Niin, pisin tai yhtä pitkä kuin eilen, mutta joka tapauksessa. Niin mä kyllä sitten teen ennemmin niin päin, että mä kävelen nyt hyvän sään aikana pitemmästi ilta asti ja nautiskelen luonnosta siinä samalla. Siitä kuitenkin pystyy niin kuivalla kelillä ja aurinkoisella kelillä keskimäärin vähän enemmän nauttimaan kuin kaatosateessa. Kävellään sitten tänään niin pitkälle kuin jaksetaan ja ei tää ennen pimiä. Että ei tarvi sitten kaatosatteessa niin valtavan pitkästi huomenna kuitenkin. Täällä on tämmöisiä kivirakennelmia. Tuossa on semmoinen kehä tehty kivistä. Tuolla on kans tuommoinen kehä. Niitä on useita täällä. En tiedä, mitä ne on. Katsotaanpa, että olisiko tuolla jotain selitystä. Joku ääni kuuluu, niin kuin sillä olisi ihmisiä. Mahtava paikka. Kerrassaan. Tuossa on tuommoinen tauko katosi. Tulipaikka eessä. Muinaiset eräänkävijät kulkivat nykyisen Salamajärven kansallispuiston metsissä ja järvillä kalastain, metsästäin ja keräillen. Kiviröykkiöt ja latomukset ovat muistoina heistä.
Jääskänniemen aitausmaiset kivilatomukset muodostavat niemessä 4 selvää aluetta. Ainakin 2 niistä on rakennuksen pohja, josta toisessa myös kiuasrakennelma. Museovirasto piti ensimmäisessä kartoituksessa vuonna 1898 muinaisjänneksiä esihistoriallisina hautaröykkiöinä, mutta vuoden 1987 kartoituksessa alue arvioitiin asuinpaikaksi. Kaivauksia ei kuitenkaan ole tehty, eikä rakennelmien ikää ja tarkoitusta tiedetä varmasti. Kansansuussa rakennelmista on monta tarinaa. On kerrottu uhripaikasta, muinaisista haudoista, sotatantereista, naurismaasta ja erämaakirkosta. Samuli Paulaharjun mukaan paikalla sijaitsi yksi hämäläisten erämiesten pyyntitukikohdista Suomenselän alueella. Tarinan mukaan niemeen oli rakennettu pelkkää kirvestä käyttäen laton niin hyvistä hirsistä, että Salamajärven miesten kannatti purkaa se ja siirtää hirret kauas Salamajärvelle. Minä tykkään kulkea näillä isoilla suoalueilla. Suomaisema on jotenkin, niin kuin, se on minun mieleen. Muuttuu maisema semmoiseksi, että taisin tulla tähän vanhojen metsien suojelualueelle. Tässä on semmoinen pieni pläntti tota vanhojen metsien suojelualuetta. Lehtosen järven laavulle tuli just. Puolikota, mikä tänään on. Pian tässä nyt lounastauon. Mietiskele vähän suunnitelmaa, että mitenkä tästä eteenpäin. Real turmati pulleporkkia nyt lounaaksi syö. 37,5 kilometriä takana ja 21,3 olisi vissiin ees. Ihan alkuperäisen suunnitelman mukaan mun olisi pitänyt lähteä niinku tuonne suuntaan, Peuranpolokua, kohti Reisjärviä, mutta kun ei kohtuudella saanut autosiirtopalvelua, niin taikka kyytiä toisesta päästä toiseen päähän, niin mä lähdin sitten tänne Hirvaan kierrokselle. Jatkan tuonne. Niin, se olisi Sääksjärvi. Nämä laavu- ja leiripaikat täällä on kyllä, nämä on hienoilla paikoilla täällä. Komeita paikkoja. Kaikki nämä metsälammet on tämmöisiä erä- ja järvet, niin tämmöisiä erämaisia erämaajärviä, kun niitä ei ole rakennettu. Rantoja. Ei ole mökkejä eikä taloja. Täällä on rauhallista. Tämä on hienoa. Tuossa laavussahan pystyisi vaikka yöpymäänkin, jos ei olisi hirvikärpäsiä ja hyttysiä näin julumetusti.
Kyllä vai on hirviä ero siinä heti, kun tullaan takaisin kansallispuistoon, niin tässä maisemassa. Kun se on koskematonta oikeastaan, niin se on ihan erinäköistä heti. Aivan eri fiilis kuin lukiakin täällä. Joo, mä hetki sitten tosta talviahosta lähti. Pidi sinä vaan juomatauoja heti vettä. Kaivoin valmiiksi otsalampun päähän ja jatkoin matkaa sitten tuohon Pyydyskoskea kohti. Vielä se 2,4 kilometriä. 5 minuuttia sitten, mikäli on paikkansa pitänyt, niin eli 19.45 on aurinko laskenut. Kohtahan täällä on sitten pimiä. Vähän aikaa vielä menee ja sitten laittaa tuon ottolampun päälle. Reipas kilometri on vielä matka. Siellä on hirvilampi tuolla. Noin vaan tuli hilippastua Pyydyskoskelle asti tänään. 26 tai 27 kilometriä suurin piirtein. Oon mä tässä nyt jo varmaan 1,5 tuntia. 1,5 tuntia ollut, että laittoin teltan pystyyn. Kävin sitten tuolla nuotilla paistelemassa makkaraa. Ja vähän iltapalaa, iltakaakata siinä join. Ja tuossa oli varmaan joku 20 nuorta tyyppiä. Joku lukiolaisryhmä tuossa kans. Niin täällä on varmaan 20 ihmistä ainakin. Teltossa yötä. Pari opettajaa näkyy olevan. Mutta löytyy itsellekin vielä telttapaikka sen tästä semmonen, että just mahtuu tähän minun teltta tähän. Osittain sisäteltta kiveen päällä, mutta ja myös ulkoteltta on muuten osittain kiveen päällä. Mutta ei se haittaa, kun ei se haittaa sillä lailla, kun yksihän mä täällä nukun, niin jos toinen nurkka on vähän kivempänä, niin ihan se asema. Pääasi, että pääsee nukkumaan. Mukava homma. Tuleepahan testattua noita kenkiä nyt hyvin. Pitkä päivä tuli testattua nyt tuossa. Oon kyllä hyvillään siitä, että kun tuli ostettua kalliit kengät ja pelkäsi sitä, että saa nähdä, että jos sinne käy niin mun jalat passakkaan niin, että tulee rakkoja ja näin poispäin, mutta niillä on yksi retki tehty jo muutamia, ehkä pari koiran kusetuslenkkiä mettään tehty, niin sen verran on niitä aikaisemmin kokeilu ja ajanut sissä, niin nyt tosi hyvin menee, on kyllä hyvät käveillä ja on hyvät kengät. Tällä kokemuksella ainakin. Hyvää yötä. Huomenta. 100 rupiisia. Tulipas hyvin nukuttua tänään. Melkein 11 tuntia ja yhtä. No niin, on viimeinen vaelluspäiväkin startannut. Aamupalat tuossa söi, keittelin puurot ja tai valmiit puurot mä tein, mutta kananmunia keittelin sinne. No niin, se on tämä hirvan kierroksen vaellus tullut päätökseen ja autolle selvitty. Pääsee vaihtelemaan kuivaa kampetta kohta päälle. Ihan mukava se on kuitenkin tällä vähän pikkusateessakin käveliskelleet tuolle. Luonto näyttäytyy aivan erilaisena sitten
sateessa kuin poutasäässä. Se passaa näin viimeiselle päivälle hyvin, että kun sitten pääsee kuiviin kamppeisiin. Mahtava homma, että just sinä olit mukana tällä vaelluksella sillä kotisohvalta käsiin. Mikäli et vielä ole kanavan tilaaja, niin harkitsepa, että tilaisit tämän kanavan. Oikein mukavaa syksyn jatkoa ja kiitoksia videon katselemisesta. Näkemiin.